Tutkitaan tänään vähän tätä ilmestyskirjan lukua 17. Ja siellä me nähdään tämä pedolla ratsastava nainen. Ja tutkitaan vähän, että mistä on siellä oikein kysymys. Ja tuli yksi niistä 7 enkelistä, joilla oli ne 7 maljaa, ja puhui minulle sanoen, tule, minä näytän sinulle sen suuren porton tuomio, joka istuu paljojen vetten päällä. Käydään yksitellen lävitse ja myöskin näitä avainsanoja, ja tässä on nimenomaan, tässä jakeessa on paljot vedet. Mitä tarkoittaa tämä paljojen vetten päällä ja istuva portto? No, Raamattu selittää, meidän täytyy tutkia Raamattua siten, että Raamattu selittää Raamattua. Ja kun me katsotaan täällä luku 17 ja 15, niin enkeli selittää Johannekselle ja sanoo näin. Vedet, jotka sinä näit tuolla, missä portto istuu, ovat kansoja ja väkijoukkoja ja kansanheimoja ja kieliä. Jesaja 59:19 kertoo meille myöskin, että vedet kuvaa sielunvihollisen joukkoja myöskin. Ja tämä on tärkeä asia pitää mielessä tänä iltana. Siellä Jesaja 59:19, nyt nimenomaan kuningas Jaakon käännöksen mukaan. Se ei löydy niin hyvin tässä 3:8-käännöksessä, mutta täällä sanotaan näin. Ja kun vihollinen tulee sisälle niin kuin tulva, niin Herran henki ajaa sen pois. Tämä on kuningas Jaakon käännös Jesaja 59:19. Eli me nähdään myöskin nämä tulvavedet, ja vedet viittaa myöskin sielunvihollisen joukkoihin. Myöskin me nähdään ilmestyskirjan luvussa 13:1, että peto nousee merestä. Eli sekin nämä vedet viittaa ja meri viittaa kansoihin. Ja te olette kaikki nähneet nyt uutisissa, miten esimerkiksi Iranissa siellä on kansojen massat liikkuu. Ja tämän takia Raamattu nimenomaan vertaa ihmismassoja mereen ja vesiin. Kansat on levottomia, ne liikkuu massoissa. Ja ne saa, niin kuin Iranissakin, siellä on moni nyt hermostunut Trumpia Amerikkaan. Ja te näitte siellä, kun ne kokoontui tämän Suleimanin hautajaiskulkueeseen, niin siellä moni kuoli. Ne tallautui kuoliaaksi. Massat on levottomia. Massat on levottomia Hongkongissa, ja siellä on suuria mielenosoituksia. Ja sen takia ihmisiä verrataan mereen ja verrataan vesiin. Lopun aikoina ilmestyskirjan luvussa 7 kerrotaan, että tuulet päästetään irti. Eli tulee tällaisia voimakkaita tilanteita ja asioita tähän maailmaan. Ja sen takia tutkitaan tarkemmin, että mikä tämä nainen on, joka ratsastaa pedolla. Ja tämä jatkaa ilmestyskirjaa ja sanoo näin. Hänen, jonka kanssa maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet, ja jonka haureuden viinistä maan asukkaat ovat juopuneet. No, haureushan tarkoittaa, kaikki ei tiedä tänä aikana, mikä on haureus. Haureus on avioliiton ulkopuolinen sukupuoliyhdyntä, se on haureus. Ja tässä oleva haureus viittaa taas siihen, että ihmiset yhtyy sielun viholliseen, ja eivät enää etsi Herraa, eivätkä yhdisty Jumalan kanssa niin kuin Kristuksen morsiamen tulee yhdistyä. Eli kysymys on nimenomaan siitä, että erkaannutaan Jumalasta koko ajan voimakkaammin ja voimakkaammin. Ilmestyskirja muuten kertoo siitä, että palvelemaan näitä tähtiä, eli näitä langeneita enkeleitä. Ja Raamatussa puhutaan taivaan tasalle varustetuista kaupungeista. Ne viittaa näiden langeneiden enkeleiden tekemiin kaupunkeihin taivaan avaruuksissa. Ja näitä nämä yrittivät alkaa palvomaan ja palvelemaan. Tulkaa, rakentakaamme itsellemme kaupunki ja torni, jonka huippu ulottuu taivaaseen. Ja tehkäämme itsellemme nimi, että me hajaantuisi yli kaiken maan. Herra astui alas katsomaan kaupunkia ja tornia, jonka ihmislapset olivat rakentaneet. Ja Herra sanoi, katso. He ovat yksi kansa, ja heillä kaikilla on yksi kieli, ja tämä on heidän ensimmäinen yrityksensä, ja nyt ei heille ole mahdotonta mikään, mitä aikovatkin tehdä. Tulkaa, astukaamme alas, ja sekoittakaamme heidän kielensä, niin ettei toinen ymmärrä toisen kieltä. Ja siitä tuli nimi Baabel, sekoittaa. Me nähdään tällä hetkellä, mikä on tilanne Lähi-idässä, ja ymmärretään hyvin, että ihmiset eivät ymmärrä toistensa kieltä. Oletteko samaa mieltä? Ei ymmärrä siellä Ali Khamenei Trumpin kieltä ollenkaan.
Eikä Trump ymmärrä ollenkaan Ali Khamenei Iranin johtajan kieltä. Ja sen takia me nähdään se, että Babel edelleen vaikuttaa ja sekoittaa ihmisten mielet ja sekoittaa ihmisten kielet. Vain Jeesus voi tehdä ihmisen mielen kirkkaaksi ja täyttää sen totuudella ja saada meidät puhumaan niin, että me ymmärrämme toisiamme. Vai Jumala voi tehdä sen? Ilmestyskirja 14:10 kertoo vielä tästä viinistä, joka oli tämän naisen kädessä olevassa astiassa. Ja täällä 14:10 sanoo näin. Jos joku kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa sen merkin otsaansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä. Eli kysymys on Jumalan vihan viinistä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan, ja häntä pitää tulella ja tulikivellä vaivattoman pyhien enkelien edessä ja karitsan edessä, ja heidän vaivansa savu on nouseva aina ja iankaikkisesti, eikä heillä ole lepoa päivällä eikä yöllä heillä, jotka petoa ja sen kuvaa kumartavat, eikä kenelläkään, joka ottaa sen nimen merkin. Tutkitaan tätä kohta vähän tarkemmin sitten, mistä on kysymys. Mutta mikä on Babylon ja Babel? Babel viittaa maailmaan. Siitä, että ihminen rakastaa tätä maailmaa enemmän kuin Jumalaa, rakastaa materiaa, rikkautta, kaikkea sitä, mikä maailmassa on. Ja sen takia ensimmäinen Johannes kirjoittaa näin. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, on lihan himo, silmien pyyntö ja elämän korskeus. Se ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma, kreikan kielellä kosmos, viittaa ihmiskuntaan, hallitukseen, kaunistukseen, järjestykseen, maallisiin huveihin, maalliseen rikkauteen. Kaikkeen siihen, mikä tässä maailmassa on. Ja sen takia myöskin ilmestyskirja käyttää sanaa maailmanvaltias, kosmokraattor, sielun vihollisesta. Sielun vihollinen on yksi nimi sille pimeydessä hallitseva maailmanvaltias, kosmokraattor. Eli vihollinen nimenomaan hallitsee kaikkea niitä, jotka rakastavat maailmaa, koska hän on niiden hallitsija. Viholliselle on annettu maailma sen hallintaa, vihollinen hallitsee maailmaa. Ja sen takia ilmestyskirjassa luvussa 18 annetaan tämä varoitus ja sanotaan näin. Minä näin erään toisen enkelin, jolla oli suuri valta ja maa valkeni hänen kirkkaudestaan. Ja hän huusi voimallisella äänellä sanoen, kukistunut on suuri Babylon. Ja tullut riivaajien asuinpaikaksi ja kaikkien saastaisten henkien tyyssijaksi ja kaikkien saastaisten ja vihattavien lintujen tyyssijaksi. Eikö se ole merkillistä, että nämä maailman kriisipesäke on juuri nyt Irakissa, jossa tämä Babylon oli. Eli kaikki tavallaan nivoutuu yhteen ja kiteytyy tähän Babyloniin. Sillä hänen haureutensa vihan viiniä ovat kaikki kansat juoneet, ja maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet hänen kanssaan, ja maan kauppiaat ovat rikastuneet hänen hekumansa runsaudesta. Koko luku kertoo siitä, että tästä kaupan käynnistä tällä hetkellä ja kuinka tärkeää on markkinatalous tällä hetkellä. Kuinka tärkeää on se, että firmat tuottaa voittoa. Me ollaan nähty täällä Suomessakin juuri tämän vanhustenhuollon kanssa etenkin, kun tavoitteena on tuottaa voittoa. Ja varsinkin jos on pörssiyhtiöitä, niin vielä enemmän. Raha ratkaisee. Ja tästä Raamattu varoittaa ihan erityisellä tavalla koko aika. Lähtekää ulos Babylonista, se huutaa. Minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, lähtekää siitä ulos te minun kansani, ette te tulisi hänen synteihinsä osallisiksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistansa. Sillä hänen syntinsä ulottuvat taivaaseen asti ja Jumala on muistanut hänen rikoksensa. Eli me nähdään tästä näin, että markkinatalous tuhoutuu lopussa. Lopussa rahalla ei ole arvoa, kullalla ei ole arvoa, hopealla ei ole arvoa, jalokivillä ei ole enää arvoa.
siellä puhutaan, onko siellä Hesekielin kirjassa ja Jesajan kirjasta, kultansa he viskaavat yököille. Eli sairaanhoitajat saa paljon kultaa. Eikö se niin mene? Ai, no se voi tarkoittaa jotain muuta. Okei. Katsotaan vähän tuota petoa. Hän vei minut hengessään erämaahan. Siellä minä näin naisen istuvan helakan punaisen pedon selässä. Nyt tämä helakan punainen on avainsana jälleen. Pitää koko aika käydään tätä lävitse tarkasti. Helakan punaisen pedon selässä peto oli täynnä pilkkaavia nimiä. Ja sillä oli 7 päätä ja 10 sarvea. Helakan puna on sama kuin verenpuna, taikka tulipuna. Matteus 27:28 kertoo, että kun Jeesus oli ruoskittu ja häntä pilkattiin ja häntä lyötiin, niin hänen päällensä puettiin tämmöinen helakan punainen viitta. Täällä sanotaan näin. Ja he riisuivat hänet ja panivat hänen päällensä tulipunaisen vaipan. Eli tämä on sama tämä tulipunainen kuin verenpuna tai helakan puna. Se kreikan kielellä se sana on kokkinos. Ja se voidaan kääntää joko tulipuna tai verenpuna tai helakan puna. Mutta se on veren väri. Ja tämä asian ydin on tässä, että tämä peto on helakan punainen, se on veren väri. Nyt tämä peto saa, niin kuin ilmestyskirja 13:3 kertoo meille, saa voimansa lohikäärmeeltä, eli sielun viholliselta. Sielun vihollinen voimaannuttaa pedon. Ja mä kohta kerron tarkemmin, mikä tämä peto on. Mutta tärkeä asia on tämä oivaltaa, että se on lohikäärme nimenomaan, Lucifer joukkoineen, joka voimaannuttaa tämän pedon. Ja se peto oli täynnä pilkkaavia nimiä, eli riivaajia. Se on täynnä riivaajia. Ja nyt tämä nainen ratsastaa pedolla, joka on täynnä riivaajia, pilkkaavia nimiä. Nimi viittaa aina Raamatussa persoonaan. Nimi puhuu persoonasta. Eikö niin, että jos joku sanoo, että Jorma Rämö, me tiedetään heti, että kuka on Jorma Rämö. On persoona, eikö vaan? Jos joku sanoo, että katsmen, me tiedetään kuka on, se on persoona. Ja sen takia on tärkeä tämä nimi. Nyt tämä peto on ollut olemassa kaikkina aikakausina, ilmestyskirja 17 kertoo. Täällä sanotaan näin. Jakes 10. Että heistä on 5 kaatunut, 1 on... Viimeinen ei ole vielä tullut, ja kun hän tulee, pitää hänen vähän aikaa pysymän. Ja peto, joka on ollut, ja jota ei enää ole, on itse 8, ja on 1 noista 7 ja menee kadotukseen. Eli peto on ollut kaikkina aikakausina olemassa, mutta pointti on tämä, ja asian ydin on tämä, peto janoaa verta. Peto janoaa verta, se haluaa hallita verta. Jeesuksen päälle laitettiin helakanpunainen viitta, koska hän oli nimenomaan, se viittasi tähän sovitukseen ja siihen, että hän oman verensä kautta sovitti koko ihmiskunnan. Hän verensä kautta maksoi sen hinnan. Ja tämä peto vainoaa verta. Ja sen takia tämä nainen juo verta ja tämä peto on verenvärinen. 3 Mooses 17:11 kertoo meille, sillä lihan sielu on veressä. Ja minä olen sen teille antanut alttarille, että se tuottaisi teille sovituksen, sillä veri tuottaa sovituksen, koska sielu on siinä. Nyt monet on hyökännyt tätä ajatusta vastaan ja sanoo, että tämä sana nefes ei tarkoita sielua, vaan se tarkoittaa elämää. Nefes tarkoittaa sekä sielua että elämää. Me tiedetään, että ruumiin elämä on veressä, koska veressä on happia ravinteet, eikö niin? Mutta sielun elämä, ihmisen todellinen identiteetti ja todellinen elämä on sielussa. Tämä sielu voi irtaantua sun ruumiista, sä silti sä ajattelet, eikö niin? Mutta, ja sen takia on tärkeää tämä ymmärtää se, että missä sielu on. Yksi kaveri teki kokeen, mä katsoin kerran, se irrotti apinalta pään.
ja sai sen pelkän pään pysymään hengissä pari tuntia ajatellen, että kyllä sielun tarvii olla päässä. Ei, sielu ei ole päässä, sielu on veressä. Raamattu sanoo sen meille, että tämä on ihan asian ydin ja se täytyy todella, tämä asia on tärkeää, että sen ymmärtää. Nyt kun me katsotaan tätä petoa, joka on ollut eri aikakausina, niin puhutaan seitsemästä päästä ja se sama puhutaan seitsemästä vuoresta, puhutaan seitsemästä kuninkaasta, niin kuin Ilmestyskirja 17.9 sanoo. Ensimmäinen pää oli Egypti, ja se oli niitä varhaisimpia hallintoja silloin. Ja kun mä tutkin jonkun verran, niin se on egyptiläinen kuninkuus ja hallinto ja maailmanhallinto alkoi kehittyä samaan aikaan joku Abraham tai vähän ennenkin. Ja sen jälkeen tuli Assyria. Assyria on muinainen Assyria on nykyisen Iranin alueella. Ja sen jälkeen tuli Babylonia, joka viittaa taas Irakiin. Ja näet, että tämä maailmanhallinto on ollut koko ajan lähdössä, aina ollut siellä lähitä se, jossa on ollut kriisipesäkkeitä, edelleen on. Sen jälkeen tuli Medo-Persia, joka kukisti Babylonian, ja sen jälkeen tuli Kreikan maailmanhallinto, joka kukisti Medo-Persian. Ja näistä puhutaan, että heistä oli 5 kaatunut Jooneksen aikana. Oli 5 kaatunut, 1 oli olemassa, eli Rooma. Rooman valta oli silloin vielä olemassa ja se kesti se Rooman valta vuoteen 476 jälkeen Kristuksen. Eli se lyötiin kuoliaaksi, tämä yksi pää, se lyötiin kuoliaaksi, mutta se parani. Mutta se parani. Ilmestyskirja 13:3 kertoo tämän. Täällä sanotaan näin. Minä näin yhden sen päistä olevan ikään kuin kuoliaaksi haavoitetun, mutta sen kuolinhaava parantui. Ja koko maa seurasi ihmetellen petoa. Nyt EU muodostettiin 1.11.93 tämän muinaisen Rooman alueelle. Eli nyt sen pää on jo parantunut. Daniel 7.8 kertoo, että tämä ei ole tämä nykyinen muoto EU:sta. Ei ole se lopullinen petovaltio, vaan se lopullinen muovautuu ihan näinä aikoina. Täällähän sanotaan Danielin kirjassa, sanotaan näin, Daniel 7:8. Minä tarkkailin, oikein mä luen jakeet 7 asiaa yhtenä tähden. Sen jälkeen minä näin yöllisessä näyssäni ja katso, oli 4. peto, kauhea, hirmuinen ja ylenväkevä. Sillä oli suuret rautaiset hampaat, ja se söi ja murskasi ja tallasi tähteet jalkoihinsa. Se oli erilainen kuin kaikki edelliset pedot ja sillä oli 10 sarvea. Minä tarkkasin sarvea ja katso. Eräs muu pieni sarvi puhkesi niiden välistä. Ja 3 edellisistä sarvista repäistiin pois sen edestä. Tämä puhuu Antikristuksen valtaan noususta. Ja katso, sillä sarvella oli silmät kuin ihmisen silmät. Ja suu, joka herjaten puhui. Ja tämä antikristus, anti tarkoittaa joko Kristuksen vastustaja tai sijaiskristusta. Antisanan alkuperäinen merkitys on kuulemma, että se on olla jonkun sijainen, sijaiskristus. Sen takia monet ovat ajatelleet, että Paavi on antikristus, koska Paavi on itsekin julistanut ja sanonut, että hän on Kristuksen sijainen maan päällä. Ja itse asiassa tietyllä tavalla Paavi onkin antikristus ja hänen. Ja yksi kaveri piti ihan menestyksekkään opetuksen tästä Ilmestyskirjan luvusta 17 ja perusteli tarkkaan, että tämä puhuu Roomasta, tämä puhuu katolista kirkosta ja Paavista. Ja hänellä oli hyviä pointteja ja mä uskon, että se on yksi totuus, mutta se ei ole koko totuus tästä. Se ei ole koko totuus. Eli tämä lopullinen petovaltio muodostuu sitten, kun Herran päivä alkaa. Kaikki merkit on ilmassa siinä, että Herran päivä alkaa. Koska yksi merkki siitä, että Herran päivä alkaa, on se, että Lähi-idässä tulee sota. Gogin sota. Gogin sotaan liittyy Yhdysvallat ja Turkki ja Iran ja myöskin Venäjä. Ja sieltä lähtee Putin liikkeelle myöskin Hesekielen kirjan mukaan. No nyt sitten katsotaan, että mitä tämä peto kuvaa
niin kun, mitä tämä meille tarkoittaa tämä peto? Niin mä oon laittanut otsikoksi, älä kumarra internetpetoa, nimittäin tietokone, internet hallitsee kaikkea ja kaikkia nykyään. Ja peto viittaa nimenomaan tähän, tämän kaltaiseen teknologiaan. Mä oon laittanut 7 päätä. 7 päätä. Sakarian kirjan 5. luku puhuu lentävästä kirjakääröstä. Koko Sakarian kirjan, tämä korjaa 5. luku, kertoo myöskin tämän sodan alkamisesta. Täällä puhutaan Eefan mitasta, joka lähtee liikkeelle. Ja siellä Eefan mitan sisällä oli nainen. Puhutaan ihan samasta naisesta, joka oli juovuksissa. Ilmestyskirjan luvun 17. Tämä nainen Eefan mitassa. Ja täällä sanotaan näin, lyijy kansi kohosi. Siinä istui eräs nainen Eefan mitan sisällä. Ja hän sanoi, tämä on jumalattomuus. Ja hän paiskasi hänet sisälle Eefan mittaan ja paiskasi lyijypainon sen päälle. Eli syntien mitta tulee täyteen. Ja minä nostin silmäni, näin minä katso 2 naista lähtevän liikkeelle. Ja niillä oli tulta siivissään. Ja niiden siivet olivat kuin haikaran siivet. Ja ne kantoivat Eefan mittaa taivaan ja maan välissä. Niin minä sanoin enkelille, joka puhutteli minua, mihin ne kuljettavat Eefan mittaa, kuulkaapa tarkkaan. Hän vastasi minulle, että menevät rakentamaan hänelle huonetta Sinearin maahan. Se on Irak. Se on Irak. Ja kun se on valmis, lasketaan hänet sinne paikoilleen. 20 vuotta sitten mä näin, missä oli tämä Eefan mitta. Ja tämä Eefan mitta laitettiin Yhdysvaltain armeijan maastoautoon. Ja se lähti liikkeelle ja alkoi suuria puita kaatumaan. Ja silloin jo puhuttiin, että Yhdysvallat aloittaa sodan Lähi-idässä. No, tutkitaan vielä lisää. Pedon 7 päätä, loikärmeen 7 päätä. Sosiaalinen viestintä, ihmiset on täysin addiktoituneita tänä päivänä kännykkään ja tietokoneeseen. Ihan täysin addiktoituneita. Eli ne, jo nyt jo kumarretaan petoa. Nyt jo kumarretaan petoa. Ja tämä valvonta ja sotateknologia, Kiina on päässyt todella pitkälle tässä isoveli valvoo teknologiassa jo. Tämä kaikki liittyy tähän internetpetoon, joka valvoo lopulta ihan kaikkea. Puhutaan lääketeollisuudesta, geeniteknologiasta. Ne on nyt jo yrittänyt tehdä ihmisen ja eläinten hybridejä. Ja ne ei ole vaan toiminut, nehän on kasvattanut ihmisille uusia korvia rotan selässä ja näin. Te olette nähneet näitä. Kauneusleikkauksia tehdään. Monenlaisia. Nämä kaikki kumartaa, kun ihminen lähtee tämmöisen, lähtee kumartamaan tätä petoa. Me nähdään politiikka, lainsäädäntö, antikristus muuttaa ajat ja laineeksi muutakin. Eli me nähdään se, että peto pyrkii kaikella tavalla muovaamatta yhteiskuntaa. Koulutus, tiede, yleinen tekninen kehitys, kaikki menee siihen suuntaan koko aika. Uskonto häivytetään. Uskonto, nyt on viimeisen puhe on sitä, että yhdistetään uskonto ja elämänkatsomustiede. Häivytetään kristinusko kokonaan sieltä, ei tarvitse enää opettaa sitä. Ja me nähdään, että kauppa, talous, pörssi, rahaliikenne, se menee koko aika enemmän ja enemmän nettiin. Ruotsi on tehnyt päätöksen, jota käteinen raha häipyy. Eli aletaan maksamaan. Nyt on jo kännykkämaksaminen tullut. Kuka maksaa kännykällä jo? Paheksun. Mä en osaa. Okei, no sitten tulee tämä seksuaalisuus. Perhe, kasvatus, eli seksuaalisuus on täysin kieroutunut tänä aikana jo. Täydellisesti kieroutunut. Ja sen tähden me nähdään, että peto hallitsee ihan kaikkea nyt jo. Ja sen takia tämä on äärettömän tärkeä tämä ilmestyskirjan luvun 14. Kuunnelkaapa vielä uudestaan, mitä täällä sanotaan. Jos joku kumartaa petoa ja sen kuvaa, ja ottaa sen merkin otsaansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan.
Eli älä kumarra petoa. On tärkeää oivaltaa, mikä tämä peto on. Tämä peto on kaikkialla yhteiskunnassa nyt jo. Ja monet mä luin eilen illalla justiin, satuin olemaan, lukemaan uutisia. Ja siellä sanottiin nimenomaan siitä, että kuinka oli ohjeita, kuinka suojaudutaan siltä, että kun sä olet siinä sun oman läppärin edessä ja siinähän on kamera, eikö okki? Joku pääsee katteleen sua, kun sä kaivat nenäsi. Niin. Tai jotain muuta teitä. Niin tää se juuri on, että meitä voidaan valvoa. Meitä voidaan valvoa. Ihmiset on niin kiinni kännykässä, että ihminen voidaan löytää. Se, missä taas on, ei tarvita kuin 3 tukipistettä, niin sut voidaan paikallistaa. Missä sä olet? Että meitä valvotaan tarkkaan koko aika. Mennään eteenpäin. Hän vei minut hengessä erämaahan. Siellä minä näin naisen istuvan helakanpunaisen peron selässä. Peto oli täynnä pilkkaavia nimiä, sillä oli 7 päätä ja 10 sarvea. Tämä nainen oli erämaassa, ja tässä on taas avainsana, oli erämaassa. Miksi erämaassa? Matteus 12.43 selittää meille, kun selittää taas raamatulla raamattua. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepoa eikä löydä. Eli sielun vihollisen asuinpaikka on erämaa. Kadotus on kuin erämaata. Siellä ei ole vettä, siellä ei ole happea, siellä ei ole ruokaa, siellä ei ole Jumalaa. Ja sen takia tämä nainen oli erämaassa. Ja sekin puhuu meille siitä, että ihminen, joka antautuu pedolle, antautuu sielun viholliselle, antaa elämänsä synnille ja antaa synnin hallita itsensä, ihminen on silloin kuin erämaassa. Kun ihminen tulee uskoon, antaa elämänsä Jeesukselle ja hänen sydämensä tulee paratiisi, eikö vaan? Mutta ihminen, joka on antanut elämänsä viholliselle, hänen sydämessä on erämaa. Tyhjyys. Ootko nähnyt ihmistä, joka sanoo, että mun elämäni on ihan tyhjää? Ei pelkästään tyhmää, vaan ihan tyhjää. Kuka on kuullut tämän sanan joskus? Mun elämäni on ihan tyhjää. Sielun vihollinen on tyhjyys. Kristus on täyteys, kaiken täyteys. Kun sä oot Kristuksessa, niin sun elämässä ei ole koskaan tyhjää eikä tyhmää. Amen. Vaan se on, sinun kaikki täyteys on siellä, eikö vaan? No. Kristuksessa on jumaluuden koko täyteys. Sieluvillinen edustaa taas tyhjyyttä, autiomaata ja autiutta. Nainen ratsasti tällä pedolla. Eli peto kuljettaa tätä naista. Tämä nainen oli kaupunki. Mutta tämä nainen on myöskin viittaa yksilöihmiseen, niin kuin me kohta nähdään tarkemmin ja perustelen sen. Mutta tärkeintä oivaltaa, että tämä peto kuljettaa tätä naista. Eli tätä kaupunkia hallitaan, markkinataloutta hallitaan koko maailmanlaajuisen internetin kautta. Ja se on nyt. Eli tämä pedon tuho. Täällä ilmestyskirja luku 17, mennään siihen. Nähdään, mihin sielun vihollinen pyrkii. Näillä 10 kuninkaalla, jotka eivät ole vielä saaneet kuninkuutta, mutta jotka saavat vallan niin kuin kuninkaat yhdeksi hetkeksi pedon kanssa. Niillä on yksi ja sama mieli. Ja he antavat voimansa ja valtansa pedolle. He sotivat karitsaa vastaan, mutta karitsa on voittava heidät, sillä hän on herrojen herra ja kuningasten kuningas. Ja kutsutut ja valitut ja uskolliset voittavat hänen kanssaan. Ja 16. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ja peto, ne vihaavat Portoa, ja riisuvat hänet paljaaksi ja alastomaksi, ja syövät hänen lihansa ja polttavat hänet tulessa. Eli tämä tarkoittaa, ystävät, sitä, että tämä peto haluaa tuota koko ihmiskunnan, haluaa tuota uskonnot ja haluaa tuota kaupankäynnin. Uskonnot, kaikki uskonnot poistetaan lopussa. Kun Antikristus hallitsee, niin ihmisiltä kerätään raamatuita kaikki pois lopulta. Minä uskon, että seurakunta temmataan vaivan ajan puolivälissä pois ennen kuin Antikristuksen hallintoaika alkaa.
sillä Jumala on pannut heidän sydämeensä, että he täyttävät hänen aivoituksensa yksimielisesti ja antavat kuninkuutensa pedulle, kunnes Jumalan sanat täyttyvät. Eli Jumala hallitsee koko ajan kaikkea, eikö se ole mahtavaa? Herra hallitsee. Hän hallitsee. Ja vihollinen vaikka luulee hallitsevansa, niin kuitenkin Luther sanoi todella hyvin, perkele on Kristuksen perkele. Vihollinen hallitsee kaikkea. Petoja, 10 sarvea tai 10 kuningasta haluaa pistää kaikki ihmiset täydelliseen. Mä oon pistänyt tuo 5G-isovelivalvonta. Nyt tulee tämä 5G seuraavaksi. Ja 5G eroaa 4G:stä siinä, että se on, onko sillä nytten 10-kertainen nopeus vanhaan. Tukiasemien määrä lisääntyy hirveästi, nimittäin koska se on mikroaaltoja, ne ei läpäise rakennusta. Sen tähden niitä tukiasemia tullaan laittamaan ihan joka paikkaan. Ja ne pystyy valvomaan sua, sut pystytään paikallistamaan ihan joka paikassa. Mihin tahansa meetkin, sut pystytään nopeasti paikallistamaan, missä sä olet. Ja nyt kun kaikki on jo addiktoitunut kännykkäänsä, ja se on vielä kellossa, ja se on kohta, on Google-lasitkin on vielä ihmisillä, ja niistä on täysin riippuvaisia tästä tietokoneesta. Eikö se ole? Mutta me ollaan kuin sammakot kattilassa, joka kuumenee koko aika, ja me ei huomata tätä kehitystä, ja me ei reagoida siihen, se ei vaivaa meitä. Sen tulisi vaivata meitä oikeasti. Sen oikeasti tulisi vaivata meitä. Kyllä se vaivaa. Hyvä. Vaivaannut rauhassa. Se on vähän niin kuin Lot vaivaantui Sodomassa. Hän vaivaantui joka päivä siitä, mitä hänen täytyy nähdä ja kuulla. Se on hyvä, että se vaivaa. Koska se on Jumalan vaikutusta meissä. Että se vaivaa. Eli tämä 5G on todennäköisesti iso juttu tämän isoveli valvoa asian suhteen. Se on iso juttu. Se lisää valtavasti tehoja ja se, tietokoneeseen. Ja sen kautta pystytään tekemään vaikka tuottamaan monenlaista materiaalia ja pystytään tekemään etäleikkauksiakin helposti. Lääkärit pystyy operoimaan toisesta kaupungista, toisesta maasta tekemään robotin kautta etäleikkauksia. 5G. Informaatio niin tehokkaasti leviää sen kautta. Me ei tiedetä kaikkea vielä, mitä sieltä tulee tämän 5G:n kautta. Okei. Okay. Tämä nainen oli puettu purppuraan ja helakan punaan. Taas sama vaate naisella, helakan puna. Purppuran puna ja helakan puna. Mielenkiintoista on se, että Markus sanoo, että Jeesus puettiin purppuran punaiseen viittaan, kun Matteus sanoo, että Jeesus puettiin helakan punaiseen viittaan. Se ei ole sama väri. Purppuran puna ja helakan puna ei ole sama väri. Helakan puna on veren väri. Purppuran puna on vielä syvempi, mutta purppuran puna viitta kuvaa kuninkuutta. Se kuvaa kuninkuutta. Nimittäin Mordokai Esterin kirjassa puettiin purppuran punaiseen viittaan. Hän sai auktoriteetin kuninkaalta. Eli tämä puu, nainen oli puettu purppuraan ja helakan punaan ja koristettu kullalla ja jalokivillä ja helmillä. Ja hän piti kädessään kultaista maljaa, joka oli täynnä. Huomatkaa nyt tärkeä pointti, täynnä kauhistuksia ja hänen haureutensa riettauksia. Ja se malja oli täynnä verta. Eli riivaajat asuu veressä. Ja riivaajat pyrkii kaiken keinoin pääsemään vereen, koska veressä ne voi hallita ihmisen sielua. Ja tämä on tämän koko luvun ydinasia ihan koko ajan. Nyt kun me katsotaan Hesekielin kirjassa lukua 28. Niin täällä me nähdään, että Hesekiel kirjoittaa Luciferista. Millainen Lucifer oli, kun hänet luotiin? Edenissä, Jumalan puutarhassa, sinä olit. Peitteenäsi olivat kaikenlaiset kalliit jalokivet, karneolia, topaasia, jaspista, krysoliittia, onyksia, beryllia, safiiria, rubiinia, smaragdia. Sekä kultaa olivat upotus- ja syvennystyöt sinussa, valmistetut sinä päivänä, jona sinut luotiin. Eli Lucifer oli peitetty näihin, ja tämä nainen myöskin on peittänyt itsensä kullalla, jalokivillä ja helmillä. Rikkaudella, maallisella rikkaudella. Ja tällä tavalla vihollinen pyrkii houkuttelemaan ihmisiä pois Jeesuksen luota. Tämä nainen on
tämä on kaupunki, tämä nainen on kaupunki ja tämä nainen on suuri sielujen voittaja. Sananlaskujen kirjassa, oletko huomannut tätä, luvussa 9 on kaksi sielujen voittajaa. Siinä on kaksi suurta sielujen voittajaa. Toinen on viisaus ja toinen on nainen. Ja tämä nainen ei puhu tässä fyysisestä naisesta, vaan sielunviollisesta. Tässä ei haukuta naisia. Hyvä. Ei haukuta. Nimittäin muinaiset kirkkoisät vihas naisia monet. Ja ajattelivat, että nainen on kaiken pahan alku ja juuri. Ja he eivät osanneet tulkita Raamattua oikein, koska nainen viittaa Luciferin sielun viholliseen. Viisaus on talonsa rakentanut, veistänyt 7 pylvästänsä. Ja tämä viisaus lähettää täällä näin sitten ihmisiä kutsumaan nimenomaan ihmisiä pitoihin, jotka hän on järjestänyt. Mutta sitten sanotaan jakeessa 13. Tyhmyys on nainen, levoton ja yksinkertainen, eikä hän mistään mitään tiedä. Hän istuu talonsa ovella, istuimella kaupungin kummuilla, kutsumassa ohikulkijoita. Kaksi sielun voittajaa, viisaus ja tyhmyys, Jeesus ja saatana. Ja sen takia tämä nainen tässä, joka ratsastaa tällä pedolla, kuvaa nimenomaan niitä ihmisiä, jotka on antautunut tälle pedolle, antaa pedon liikuttaa itseänsä, antaa tämän pedon hallita omaa elämäänsä. Ystävä, älä kumarra petoa. Peto on kaikkialla meidän ympärillämme tällä hetkellä, joka puolella. Peto on politiikassa mukana. Jos poliitikot tekee Jumalan sanan vastaisia ratkaisuja, päätöksiä, he kumartavat petoa. He kumartavat petoa. Ei kumarreta petoa. Eli malja oli täynnä verta, jossa oli riivaajia, koska malja oli täynnä kauhistuksia hänen haureutensa riettauksia. Ja tämä nainen joi pyhien verta ja humaltui siitä. Eli hän oli sielujen voittaja. Tulee siis suuret vainot ennen ylösottoa. Vainot on tulossa. Ja mä en halua pelotella ihmisiä, mutta mä haluan kiinalaiset ennen Maon vallankumousta siellä Kiinassa, niin pastorit kaikki siellä julisti kiinalaisille, että ei mitään hätää, ei mitään muutoksia ole tulossa, kaikki on hyvin. Ja sitten tuli tämä Maon kulttuurivallankumous ja tuli hirveät vainot. Ja ihmiset oli tosi vihaisia silloin saarnaajille, kun ei ne varoittanut etukäteen. Täällä ilmestyskirjassa 17.6. Ja minä näin sen naisen olevan juovuksissa pyhien verestä ja Jeesuksen todistajien verestä. Ja nähdessäni hänet minä suuresti ihmettelin. Ja enkeli sanoi minulle, miksi ihmettelet? Minä sanoin sille tuon naisen salaisuuden ja tuon pedon salaisuuden, joka häntä kantaa ja jolla on 7 päätä ja 10 sarvea. Eli tämä helakan punainen puku, jälleen kerran tällä naisella viittaa siihen, että tämä nainen, tämä kaupunki ja myöskin jumalattomat ihmiset, vihollinen käyttää näitä kaikkia voittaakseen sieluja pois Jeesukselta sielun vihollisen valtakuntaan. Ja tämä suuri sielujen voittaminen on meneillään tällä hetkellä. Ja monet uskovat ovat antautuneet kumartamaan petoa. Käsi sydämelle, eikö ole tämä peto hallitsee ihan kaikkia koko aika. Me joudutaan olemaan tosi tarkkana, että me ei kumarreta petoa, me ei antauduta sille. Vaan me kerta kaikkiaan vietetään aikaa Jeesuksen kanssa, häntä kuunnellen ja hänen ohjeiden mukaansa eläen. Ja vietetään aikaa Jumalan sanan ääressä ja ottaen kaiken tiedon sieltä. Monet ammentaa tänä päivänä kaiken tietonsa suoraan jostakin internetistä. Ja siellä on hirveästi, yhdessä asiassa Donald Trump on ihan oikeassa, valemediaa on tosi paljon. Ei valehdellut siinä yhtään. Ja nyt mennään tärkeään kohtaan. Ja tämän naisen otsaan oli kirjoitettu nimi Salaisuus, suuri Babylon, maan porttojen ja kauhistuksien äiti. Tärkeä, tärkeä asia. Nyt mennään otsaan kirjoitettuun salaisuuteen.
uskovat pelkää kauheasti piisirua. Piisiru, kun laitetaan tosta noin, että, niin silloin on heti kadotettu. Tutkitaan oikeasti, mitä Raamattu sanoo nyt tässä. Että on erittäin tärkeää se, että mitä Raamattu sanoo. Sekin oppi piisirusta on ammennettu netistä, joka on peto. Ja sinne monet uskovat on mennyt laittaa näitä oppeja ja paisetullut sitä asiaa ja sanoo, että piisiru muuttaa ihmisen DNA ja geenit. Se on ihan hölynpölyä. Ei varmasti muuta. Semmoista piisirua on keksittykään vielä. Ja meidän täytyy katsoa, mitä Raamattu tästä sanoo, ja Raamattu antaa Raamatun selittää. Eli tämä nainen on kaupunki ja myös jumalaton ihminen, jonka mieli on sekaisin, koska Babylon tarkoittaa sekaannusta. Eli nainen on kaupunki, mutta myöskin yksilö, ihminen. Samaten Kristuksen morsian on yksilö uskova, ja hän on myöskin kollektiivi, eli Kristuksen ruumiin jäsen. Puhutaan yhdestä ruumiista. Kristuksen morsian on Kristuksen ruumis, eikö niin? Joo. Okei. No sitten Kristuksen morsian on myös kaupunki. Ilmestyskirjassa 21 ja 9, kuunnelkaapa tarkkaan. Ja tuli yksi niistä seitsemästä enkelistä, joilla oli ne seitsemän maljaa täynnä seitsemää viimeistä vitsausta. Ja puhui minun kanssani, sanoin, tule tänne, minä näytän sinulle morsiamen, Karitsan vaimon. Ja silloin hän vei minut hengessä suurelle ja korkealle vuorelle ja näytti minulle pyhän kaupungin Jerusalemin, joka laskeutui alas taivaasta Jumalan tyköä. Eli kaupunki on vaimo, eikö niin? No silloin Babylon on myöskin saatanan vaimo. Juuri näin. Eli uusi Jerusalem on Jeesuksen vaimo. Ja Babylon on saatanan vaimo. No niin. No nyt sitten Kristuksen omien otsaan on kirjoitettu Karitsan ja isän nimi, kun taas sitten saatanan vaimon otsaan on kirjoitettu suuri Babylon, maan portto ja kauhistuksien äiti. Eiks vaan? Täällä näin ilmestyskirja 14.1 on näin. Silloin minä näin ja katso, Karitsa seisoi Sionin vuorella. Hänen kanssaan 144 000, joiden otsaan oli kirjoitettu hänen nimensä ja hänen isänsä nimi. Tällä 144 000 ei ollut piisirua otsassa, vaan meidän otsaansa oli kirjoitettu hänen nimensä ja hänen isänsä nimi. Ja ei varmaan ollut kirjoitettu näkyvällä tavalla, vaan se tarkoittaa, että heidän mielensä, sydämensä tauluun oli kirjoitettu tämä Jumalan sana. He rakastivat Kristusta kaikessa sydämestä, eikö niin? No aivan samalla lailla tämän naisen otsaan oli kirjoitettu suuri Babylon. Ja se tarkoittaa, että minä rakastan tätä maailmaa. Minä rakastan tätä markkinataloutta. Minä rakastan materiaa. Minä rakastan rahaa. Minä rakastan tätä elämää. Ja minä rakastan kaikkea sitä, että mitä tässä, että minä annan tämän pedon hallita omaa elämääni. Minä olen täysin antautunut tälle pedolle. Eiks vaan? Ja sen takia hänen otsaansa on kirjoitettu suuri Babylon, maan porttojen ja kauhistuksien äiti. Hesekielin kirjassa 9 ja 4 on tosi mielenkiintoinen kohta. Täällä sanotaan näin, kun täällä oli Juuda langennut syvälle syntiin ja tuli kaupungin tuhoajat paikalle. Kaupungin tuhoajat ja profeetta Hesekiel näkee sen. Mutta Israelin Jumalan kirkkaus oli kohonnut yläpuolelta kerubin, jonka yllä se oli ollut, huoneen kynnykselle ja huusi pellava vaatteisiin puetulle miehelle, jolla oli kirjoitusvälineet vyöllänsä. Herra sanoi hänelle, kierrä kaupungin Jerusalemin läpi ja tee merkki, tee tava, hebrean kielellä tee tava, eli ristin merkki niiden miesten otsiin, jotka huokaavat ja valittavat kaikkia kauhistuksia, mitä sen keskuudessa tehdään. Jälleen kerran, ristin merkki otsaan. Okei. Eli tämä on se otsaan kirjoitettu salaisuus. Minä näin toisen pedon nousevan maasta, ja sillä oli kaksi sarvia, niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. No nyt maahan viittaa aina Raamatussa niin kuin Israeliin, ja meri viittaa kansoihin.
enkeli siellä tulee, ilmestyskirja 10.5, astuu taivaasta maan päälle, toisen jala asettaa maan päälle, toisen meren päälle. Erottaa maan ja meren toisistaan. Erottaa Israelin ja jumalattomat kansat toisistaan. Erottaa uskovat ja jumalattomat toisistaan. Ja sen takia tämä toinen peto, joka nousee maasta, viittaa uskonnollisiin herätysliikkeisiin, eri uskontoihin, jotka pyrkii voittamaan sieluja. Ja pyrkii julistamaan, tuomaan esimerkiksi krislam. Krislam on hyvä esimerkki. Kuka tietää, mikä on krislam? Joo, aika monet teistä. Eli kristin uskon ja islamin synkretismi yhdistyminen. Krislam on erittäin hyvä esimerkki tästä näin. Eli tämä on nimenomaan se, että kumarretaan petoa. Kumarretaan tätä järjestelmää. Antaudutaan sille. Krislam on juuri sitä. Ja sen tähden täällä tämä peto nousee. Ja luetaan vielä ilmestyskirjan luvusta 13 ja muutamia ajatuksia. Se käyttää kaikkia ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä jonka kuolin haava paransi. Se käyttää ensimmäisen pedon valtaa, niin, mutta se ensimmäinen peto sai voimansa ja auktoriteettinsa lohikäärmeltä. Eli tämä toinen peto, tämä julistaja julistaa sielunvihollisen voimalla, tekee suuria ihmeitä ja tunnustekoja. Eli me tullaan näkemään paljon suurempia ihmeitä vielä, vääriä ihmeitä kuin jotkut kultapölyt tai höyhenet, jotka sataa jossakin, tai raamattu, joka vuotaa öljyä. Me tullaan näkemään paljon suurempia ihmeitä ja tunnustekoja vielä, jotka on suoraan saatanalta. Ja sen takia pitää olla äärettömän tärkeää, että me ei uskota kaikkea sitä, mitä netissä on, vaan opetellaan kuuntelemaan Jumalan ääntä ja tutkimaan Jumalan sanaa ja viettämään aikaa hiljaisuudessa, niin sitä kautta me pelastumme. Pyhä henki vie meidät, johdattaa meidät kaikkeen totuuteen. Ei internet, joka on peto. Se on peto. Se on tiedon puun, hyvän ja pahan tiedon puun huipentuma. Ja pitää olla tosi tarkka, kun sielläkin surffailee. Todella, todella tarkka. Tämä tekee suuria ihmeitä. Täällä sanotaan, se saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Eikö tätä on vähän puhuttu siellä Keniassa? En viitti sen enempää puhua siitä. Se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita se sallittiin tehdä pedon nähden. Se villitsee ihmisiä. Huomatkaa, mitä Jumalan henki saa aikaan meissä, saa aikaan rauhan. Rauhan, mutta tämä villitsee. Ja sen tähden se saa siis ne juopumaan. Se saa ne juopumaan. Nyt mennään seuraavaksi ihan tässä lopussa vielä ihan asian ytimeen. Kaikki ihmiset se pyrkii tekemään pedon kuvaksi. Mitä tarkoittaa tulla pedon kuvaksi? Mennään asian ytimeen. Se yllyttää maan päällä asuvat tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava, ja joka virkosi. Eli se pyrkii saamaan aikaan sen, että kaikki ihmiset muovautuu samanlaisiksi. Samanlainen mielipide tästä yhteiskunnasta, tästä internetistä, siinä olevassa sanomasta, politiikasta, mediasta, kaikesta. Sama mieli, sama ajatus, samat teot. Onko tämä ymmärrettävää? Jumala loi ihmisen ensin omaksi kuvakseen. Omaksi kuvakseen hän loi miehen ja naisen. Myös saatana pyrkii luomaan ihmiset omaksi kuvakseen ja orjaksi. Ja pyrkii orjuuttamaan täysin ihmiset lopussa. Et kaikista ihmisistä tulee lopussa vähän niin kuin ohjelmoituja robotteja. Kun Jumala taas tekee vapauteen, Kristus vapautti meidät. Älkää antako sitoa itseenne uudelleen orjuuden ikeeseen. Kristus tekee meidät vapaaksi. Sielunvihollinen pyrkii ohjelmoimaan meidät, viemään meidät unitilaan niin, että me toteutetaan täysin hänen tahtonsa kaikessa. Te olette nähneet ihmisiä, jotka on ihan unitilassa. Jumala haluaa vapauttaa. Ja tämä on se sanoma, mikä seurakunnalla on myöskin lopussa.
Jeesus haluaa tehdä ihmiset vapaaksi. Vapaaksi kaikesta pakosta, pakkomielteistä, pakkoteosta, kaikesta pakosta, täysin vapaaksi. Eli jokainen ihminen maan päällä on maailmanlaajuisen aivopesun alainen tällä hetkellä. Nyt aivopestään ihmisiä. Monet sanoo, uskonto aivopesee. Uskonto on kansan huumetta, sanoo Lenin aikoinaan. Tulis eläis nyt ja näkis mitä nyt tapahtuu tällä hetkellä. Nyt vasta aivopestää ihmisiä nettiaddiktion kautta. Eli jokaisen on alettava ajattelemaan niin kuin peto. Jos sä et ajattele ja toimi samalla lailla niin kuin yleinen mielipide, toissa noin kuvara saatanaa, niin sut tapetaan. Täällähän sanotaan niin, sille annettiin valta tehdä, antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Tässä puhutaan ihmisistä. Ihmisten mielen muokkaamisesta. Sun täytyy ajatella samalla lailla kuin me. Sun täytyy olla suvaitsevainen. Suvaitsevaisuus on synnin harjoittamista. Se on sitä. Se on mitään muuta kuin, että sä suvaitset syntiä. Me ei suvaita syntiä. Me ei voida suvaita syntiä. Niin silloin me ollaan heti sellaisia, että me emme halua muovautua, tulla samankaltaiseksi kuin peto. Me emme halua muovautua, me halutaan tulla Jeesuksen kaltaiseksi, eikö niin? Amen. Ja tässä on se asian ydin. Ja tämä johtaa uskovien vainoon sitten lopulta. Tämä johtaa, koska ne uskovat, jotka on eri mieltä, jotka ei suostu kumartamaan petoa, eikä suostu ottamaan sen merkkiä otsaan tai käteensä. Mennään pedon merkkiin kohta. Mikä on pedon merkki? Koska lihan mieli on kuolema, ja tässä käytetään sanaa Thanatos. Thanatos on kuoleman jumala kreikan kielellä, ihan niin kuin Hadeskin. Thanatos on kuoleman jumala. Kreikan kielessä on toinenkin sana kuolemalle, se on nekros. Nekros tarkoittaa ruumiin kuolemaa. Mutta tämä Thanatos tarkoittaa mielen hengellistä kuolemaa. Lihan mieli on kuolema, Thanatos, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Ja sen tähden, kun Jumala luo meidät omaksi kuvakseen uudesti syntymän kautta, niin hän täyttää meidät rauhalla ja meistä tulee Kristuksen kaltaisia, eikö niin? Mutta kun vihollinen luo meidät omaksi kuvakseen, niin meistä tulee sellaisia, niin kuin Katsmet juuri puhuu. Ei nähdä itsessään yhtään mitään vikaa, vaan syytellään kaikkia muita. Kaikissa muissa on vikaa, niin kuin Al Capone aikoinaan Chicagossa. Minä olen Chicagon suuri hyväntekijä. Kaveri oli murhaaja, sarjamurhaaja. Mutta kun ei ne näe itsessään enää mitään vikaa. Vihollinen on maailmankaikkeuden suurin narsisti ja psykopaatti. Hän ei näe itsessään yhtään mitään vikaa. Kaikissa muissa on vikaa. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, olette huomannut, minkälainen on sosiaalisessa mediassa yleinen mielipide tänä päivänä. Koko aika syytetään, haukutaan, pilkataan, etsitään vikoja muista koko aika. Mitä nämä ihmiset tekee? Kumartaa petoa. He kumartaa petoa. Ne on äärimmäisen vaarallinen tilanne tällä hetkellä. Kaikille pedon merkki. Se saa kaikki, pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät ja vapaat ja orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku. Ja sen luku on 666. Kuulkaapa tarkkaan. Pedon merkki on siis pedon nimi tai sen nimen luku. Toinen sanoen nimi oli, niin kuin mä alussa kerroin, nimi on persoona. Legio on hyvä esimerkki, kun Jeesus kohtaa sen riivatun miehen siellä Genesaretin järven rannalla. Kysyy, että mikä sun nimessä on? Niin tämän miehen oma identiteetti oli syrjäytetty, ja tämä Legio-niminen demoni puhui tämän miehen kautta ja sanoi, minä olen Legio. Legio, roomalaiseen legioonaan kuului 6000 miestä.
minä olen legio. Eli tämä mies oli luovuttanut oman identiteettinsä tälle demonille, ja se demoni puhui ja eli tämän miehen kautta. Ymmärrättekö? Hänessä oli pedon merkki. Hänestä oli tullut peto. Hän eli kuin peto, hän puhui kuin peto, hän asui haudoissa, ja häntä oli yritetty sitoa, pistää rautoihin, mutta ei ollut pystytty. Eli kun ihmiset juo tämän naisen maljasta, tätä verta, he sisäistävät riivaajia, ja riivaaja antaa heille uuden nimen, uuden identiteetin, ja heistä tulee saatanan kaltaisia. Kun me uudesti synnymme, meistä tulee Kristuksen kaltaisia, eikö niin? Me saamme uuden nimen. Raamattu kertoo, että me saamme uuden nimen. Ilmestyskirja 2.17 sanoo ihan selvästi se, että myös me saamme uuden nimen. Täällä sanotaan näin. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki seurakunnille sanoo. Sille, joka voittaa, minä annan salattua mannaa ja annan hänelle valkoisen kiven. Ja siihen kiveen kirjoitettu uuden nimen, jota ei tiedä kukaan muu kuin sen sai. Eli sä saat uuden identiteetin Kristuksessa. Uuden luonteen, uudet asenteet, uudet mielipiteet, uudet taipumukset. Kaikki menee uudeksi Kristuksessa. Ootko samaa mieltä? Kaikki uudeksi. Myöskin sielun vihollinen, kun sielun vihollinen tulee ihmiseen asumaan, hänkin tekee kaiken uudeksi. Ihminen saa kieroutuneen identiteetin, ihminen saa kieroutuneen ajatustavan. Vihollinen muuttaa ihmisestä tekemistä varkaan, huorintekijään, tappajan, murhamiehen, ihan kaikkea tätä, eikö vaan? Eli sielun vihollinen kanssa muovaa ihmisen, muokkaa ihmisen. Ja sen tähden täällä ihminen saa siis merkin otsaansa ja oikeaan käteensä. Hänen tahtomaailmansa, ajatusmaailmansa muovautuu pedon kaltaiseksi. Hänen tekonsa muovautuu pedon ohjaamiksi teoiksi. Juutalaisille aikoinaan sanoi, että sidon nämä käskyt otsaasi ja oikeaan käteeseen. Te olette nähneet, kuinka juutalaisilla on nämä kädessä tämä raamatulause kotelo. Mitä se tarkoittaa? Jumalan sana muokkaa sinun ajatuksesi. Jumalan sana ohjaa sinun tekojasi. Eikö vaan? Ja sieluvillinen tekee tämän saman. Ja sen tähden, ystävät, ihmisen luku on 666. Mutta Jeesus, kun se kirjoitetaan kreikan kielellä, niin kuin Raamattu on kirjoitettu kreikan kielellä, niin siellä kreikan kielen aakkosissa jokaisella kirjaimella on lukuarvonsa. Niin kuin heprean kielessäkin. Heprean kielen ensimmäinen kirjain on alef. Ja sillä on oma lukuarvonsa. Kreikan kielellä ensimmäinen kirjain on alfa. Ja sillä on oma lukuarvonsa. Ja te näette, että Jeesus nimen lukuarvo on 888. Ihmisen luku on 666. Se tarkoittaa sitä, että ihmisen sielu, ihmisen henki ja ihmisen ruumis on kaikki tuhon oma. Kaikki kuoleman oma. Mutta kun sä uudesti synnyt, niin Jeesus tulee sinun asumaan. Niin sinun henkesi, sinun sielusi ja sinun ruumisi on kaikki Jeesuksen oma. Eikä vaan? Niin tässä tulee tämä pedonmerkki. Meillä ei voi olla pedonmerkkiä, kun meillä on karitsanmerkki. Meillä on karitsanmerkki otsassa. Meillä ei lue Babylonia tuossa, vaan Jeesus. Ja sen takia mua harmittaa se, kun ihmiset on lähtenyt tutkimaan pedon sanomaa ja etsimään piisirun sanomaa, että voi kauheeta nyt piisiru. Ei Raamattu puhu siitä yhtään mitään. Nytkin kun sä katsot, että miten ihmiset maksaa tuolla, niin on esimerkiksi Kiinassa niin on tulossa kasvotunnisteet. Kasvotunnisteet, kännykkämaksaminen. En mä sano sitä, etteikö voisi tulla piisiru lopussa, mutta se ei ole pointti. Pointti on se, että mitä siellä veressä on, mitä siellä maljassa, mitä me juomme. Juommeko me ehtoollisessa Jeesuksen verta, eikö niin? Me otetaan ehtoollismalia, me nautimme Jeesuksen veren, me syömme Jeesuksen ruumiin. Mutta tämä nainen juo taas sitten
verta, joka on täynnä riivaajaa. Me juomme verta, joka on täynnä Jumalan henkeä. Eikö niin? Huomaatteko, koko aika vihollinen matkii kaikessa Jeesusta. Koko aika. Ihan viimeinen ajatus ja viimeinen kuva, ja mä lopetan tähän. Se saa kaikki pienet ja suuret, rikkaita, köyhät sekä vapaat että orjat panemaan merki oikean kätensä tai otsansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä. Nyt mennään tähän näin. Ostaa eikä myydä. Ja tämän tähden monet ajattelee, että se on tämä RFID-chippi, eli lastu, joka laitetaan tähän otsaan tai käteen, ja siinä on kaikki ihmisen tiedot. Voi olla. En mä sitä kiistä. Voi olla, että se tulee. Ja jos se tulee, ja jos sinne laitetaan semmoista informaatiota, tämä henkilö, joka on ottanut tämän mikrosirun, on täysin antautunut tälle järjestelmälle ja kumartaa tätä järjestelmää, niin älä missään nimessä me ottaa semmoista. Ei kannata mennä ottaa. Mutta sitä ei ole vielä näkyvillä. Ystävä, tämä merkki on jo näkyvillä. Tämä suuri Babylon-merkki on jo näkyvillä. Karitsan merkki otsassa on jo näkyvillä. Ja tämä on erittäin tärkeä asia oivaltaa. Elikkä, kuunnelkaapa tarkkaan, ihminen, jossa on pedon merkki Babylon otsassa, ei voi ostaa enää mitään hengellistä. Hän ei ymmärrä Jumalan sanasta mitään. Hän ei voi ostaa eikä myydä mitään hengellistä. Mä väitän, että Raamattu tässä kohtaa myöskin puhuu ensisijaisesti, sillä on hengellinen sanoma. Ensisijaisesti. Sanonlasku 23:23. Osta totuutta, älä myy. Osta totuutta, älä myy. Eli tämmöinen henkilö, jolla on Babylon otsassa, hän ei voi ostaa totuutta. Tiedättekö, ystävät, pelastus on ilmainen, uudesti syntyminen on ilmainen. Jeesus maksaa täyden hinnan. Mutta jos me halutaan kasvaa uskossa, me halutaan maksaa monesti hinta siitä. Ja sen takia Aamoksen kirjassa sanotaan näin. Aamoksen kirja. Aamos 8:11. Ja me eletään tätä aikaa juuri nyt. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan, en leivän nälkää, enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin he hoippuvat merestä mereen, pohjoisesta itään, he samoavat etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Me eletään tätä aikaa just nyt. Jos jollakin lukee otsassa suuri Babylon, niin hän ei ymmärrä Jumalan sanasta enää yhtään mitään. Ja hän pilkkaa Jumalan sanaa. Mutta jos sun otsassa lukee Jeesus, niin sana avautuu sulle. Se avautuu, koska sun mielessä on rakennettu niin, että sä ymmärrät Jumalan sanaa. Eli ihminen, jolla ei ole pedon merkkiä, vaan karitsan merkki, ei voi ostaa mitään eikä myydä. Ei voi ostaa mitään, mikä erottaisi hänet Jumalasta. Että se voi mennä ostamaan sellaisia asioita, sä tiedät, että tuo on mun oman tuntoni vastaista. Ja huomaa, että tässä puhutaan ensisijaisesti hengellisestä ostamisesta ja myymisestä. Mutta sitten tulee myöskin tämä fyysinen taso. Aivan varmasti me mennään täydelliseen isoveli valvoo kontrolliin. Jo nyt meidän ostokäyttäytymistä valvotaan täydellisesti. Sä voit saada sieltä listan. Jos sä käyt City Marketissa, Prismassa tai jossakin, niin sä saat täyden listan siitä, mitä sä oot ostanut. Ja ne valvoo ihan tarkkaan sun ostokäyttäytymistä, eikö vaan? Ja sen takia on mahdollista, että lopussa tulee tällainen, myöskin tällainen tekninen laite, joka voidaan laittaa ihmiseen. Ja se voi olla tällainen pedon merkin huipentuma. Se on mahdollista antikristuksen ajakautena. Ja tietenkään, jos tämmöinen tulee, niin sitä ei pidä silloin mennä ottamaan. Mutta tällä hetkellä, ystävät, tällä hetkellä tilanne on tämä, mitä ollaan käyty lävitse. Pedon merkki on jo nyt. Karitsan merkki on jo nyt. Ei tarvitse odottaa mitään. Aamen.